No niin, jatketaan siitä, mihin tuossa edellisessä luentoklipissä jäätiin. Eli tarinalliset sisällöt on hyvin suosittuja, eli perusideana on se, että tuodaan yrityksen tuotteet ja palvelut niiden käyttöympäristöön, näytetään ihmisiä, jotka niitä käyttää, niitä fiiliksiä ja tunteita, joita tuotteet ja palvelut herättää. Ja tässäkin nyt voidaan esimerkkinä olla se, että Starbucksin jääteemuki on viety puistoon, jossa on hieno sää ja mukavan näköistä ympäristöä, ja tämä kuva on kerännyt 176 000 tykkäystä. No, sitten tämä kolmas kategoria oli tämä särmin takana, behind the scenes, ja tämän sisältötyypin ideana on siis se, että näytetään siitä yrityksestä ja sen fiiliksestä ja toiminnoista hieman kuluttajille. Eli raotetaan vähän sitä esiripun reunaa ja kuluttajat pääsee näkemään, mitä siellä yrityksessä tapahtuu niiden tuotteiden ja palvelujen lisäksi. Ja tässä nyt esimerkiksi tämä sotkamolainen konditorialiike on ollut jossain TV-tuotannossa mukana, jossa sitten Vesa-Matti Loiri ja muut julkisuuden henkilöt ovat olleet mukana, ja nähdään, että tällaisessakin ollaan mukana, ja se heti kerättää kiinnostusta, että tietysti tätä nyt mittakaava on vähän eri kuin Starbucksilla, mutta joka tapauksessa se on saanut yli 200 tykkäystä, ja sitä kautta ollaan saatu näkyvyyttä ihan mukavasti. Ja viimeinen tyyppi tästä sisällöstä niin on tämä motivoivat ja inspiroivat sisällöt, ja tämä on ehkä nyt sitten loppupeleissä sen markkinoinnin ja asiakkaan sitoutumisen ja näkyvyyden kasvattamisen osalta niin se kaikista merkittävin sisältötyyppi. Eli tehdään jotain, joka motivoi ja inspiroi kuluttajia, ja se monta kertaa kehotetaan tekemään jonkinnäköisiä asioita ja tuottamaan itse sitä sisältöä, eli puhutaan siitä käyttäjien tuottamasta sisällöstä. Ja siinä kohdassa nyt sitten kohta puhutaan enemmän tästä hashtagien käytössä, mutta tässä on käytetty tällaista hashtagia kuin PlayWithOreo, ja tähän me palataan aivan hetken kuluttua takaisin tähän hashtagiin. Mutta ideana on siis se, että näillä inspiroivilla sisällöillä pyritään asiakkaat ja seuraajat saamaan tekemään jotain haluttua toimintaa. Eli sitä näkyvyyttä voidaan lisätä Instagramissa siten, että tietysti tykätään muiden kuvista, eli verkostoidutaan, seurataan muita, ja silloin sitten seuraa se, että kun me tykätään jostain, niin aika monta kertaa ketä on tykätty, tykkää sinusta, ja sitä kautta tavallaan se kuvien julkisuusarvo ja julkisuusmäärä kasvaa. Ja sama pätee tähän seuraamiseen, että seurataan jotain toista yritystä, henkilöitä, niin ne rupeaa seuraamaan sitten meitä, ja sitä kautta saadaan sitä verkostoa lisää. Mutta ehkä merkittävin tapa saada sitä näkyvyyttä on kuitenkin tämä hashtagien ja näiden risuaitojen käyttö. Ja siitä nyt sitten esimerkkinä oli tämä Oreo-keksimerkki, joka oli lanseerannut tämmöisen hashtagin kuin PlayWithOreo, eli he kehottivat asiakkaitaan ottamaan tämmöisiä hauskoja leikkikuvia, joissa näkyy tämä keksi jollain tavalla mukana, ja julkaisemaan niitä sitten omassa Instagramissaan ja tuomaan tämän PlayWithOreo hashtagin mukaan niihin postauksiin. Ja tässä on nyt sitten tämän kampanjan tulos, eli tämä PlayWithOreo, tämmöinen kilpailu, jossa sitten arvottiin tuotteita kaikkien osallistuneiden kesken, niin se keräsi yhteensä lähes 11 000 julkaisua, jossa siis tavalliset käyttäjät tuottivat tätä sisältöä, jossa tämä Oreo-keksimerkki esiintyi. Tässä 3 ensimmäistä on videoa, ja sitten täällä on kuvia, ja kaikissa tämä keksi jollain tavalla esiintyy, ja se on sitä käyttäjien tuomaa sisältöä. Eli tämä hashtag-menettely on se kaikista merkittävin keino, jolla tuolla Instagramissa voidaan sitä näkyvyyttä ja asiakkaiden sitoutumista luoda. Eli merkataan ne kuvat tällä risuaita-merkillä, luodaan sitä kautta se hashtag, se voi olla joku kampanja, niin kuin tässä tapauksessa tämä PlayWithOreo,
tai se voi olla jo vaikka se tuote tai yrityksen brändi, ja pyritään keksimään sellaisia keinoja, joilla meidän seuraajat ja meihin jo kiinnittyneet ihmiset tuottaisi sisältöä, joka olisi varustettu tällä hashtag-merkillä. Ja sitä kautta se saa sitten lisää näkyvyyttä ja innostaa mukaan. Ja tietenkin, kun puhutaan visuaalisesta viestinnästä, niin ne pitäisi olla jotenkin tunteisiin vetoavaa, hauskaa, kaunista, tämän kaltaisia sisältöjä. Eli tässä nyt pelataan, ei pelata tuotetiedoilla eikä faktuaalisella tiedolla, vaan enemmänkin tämmöisillä fiiliksillä ja väreillä ja tunnelmilla. Tässä lyhykäisyydessään oli nyt sitten tämä Instagram-markkinointikanavan käyttö. Tämä on yksi ehkä nopeimmin nousevista markkinointikanavista ja soveltuu aika hyvin matkailumarkkinointiin, kun ajatellaan sitä, että matkailussa ollaan fiiliksien ja tunnelmien kanssa tekemisissä, niin varmasti oikein hyvä tapa tuoda sitä omaa sanomaa asiakkaiden nähtäväksi ja koettavaksi.